Tervetuloa videoita vaille uudettiin. Tässä on penkki, mitä mä siellä viime kerran, kun mä kiertäin, niin mä huomaan, niin tähänkin tullut uusi penkki. Oh, mitä on? Ja vaikka tähän uusi. Joo. Tällaiset maisemat ja ihan kivat, paitsi jos tää aurinkoja ei tuolla porottaa ihan siimusinta. Mut joo, nyt on hei tää tutkittu ja sitten mä oon lähes tuonne kumpulla kyllä juhlille, niin katson mikä siellä on. Mä otan kuvaa vielä viimeisen lopuksi, niin tää nyt on tääkin nähty. Tilatkaa Miikan video. Kaksi.